tänään tuotaan Revex kanssa. Hän on tossa. Ja tehdään sit yhdessä pelivideoita. Kaikkea. Xboxilla. Niin, ja tietokoneella pelataan joskus Hunger Gamesia, kun toi ostaa ton aidon versio, eikä ottaa jotain häkättyjä versioita. Okei, tässä perässä sitten, kun mä pistän pauselle, niin tässä tulee sellainen, vähän niinku tavallaan sellainen video, kun tää tekee skillei toi jäbä ja kaikkea silleen, mut se on hyvä asia, että mutta mitä videoita, jos me ruvetaan tekemään yhdessä videota, niin mitä me tehtäis? No vaikka Resident Evil 5, FIFA, NR ja sitten Call of Duty Ghostia pelataan yhdessä vaan. Tai yhdellä kädellä periaatteessa. Sitten mitä muita videoita tehtäis? Tähän. Mistä meni? Längistä. Saisiko täältä maali? Varo, älä. Jaa! Mutta se olis. Moi moi moi.